Hyi, nämä maistuu hirveältä. Mitä? Jotain pahvia nää ja... Tätä on! Tässä videossa me tullaan testaamaan kaikki Halloween-herkut. Tai no ei ihan kaikkia, mutta melkein kaikki mitä meidän lähikaupasta saa. Ja ota nyt toi maski pois päin. Mitä? Ensimmäisenä tuotteena meillä on jotain. Mitäs meillä nyt on? Nää on tämmösiä Halloween Scary Mix. Nää näyttäis olevan semmosia pehmeitä karkkeja. Täällä lukee with sweet and unusual flavors. Että täällä on ilmeisesti jotain erikoisia makuja. Okei, no pistetään testaten. Tosiaan me tullaan ottamaan arvosanat 0-5, eli 0 on kaikista huonoin ja 5 on kaikista paras. Tuossa on ainakin aika herkulliselta. Aika semmonen hedelmäinen haju, mutta Kyllä. eiköhän me lähdetä testaamaan. Eikö me Tulee vähän katsottua pöydälle vähän niitä, niin nähdään mitä siellä on. Vähän tämmösiä, vähän tämmösiä Tämmösiä niinku... viini. Niin, viininave. Okei, no testataan. Vähän tämmönen tehdosmainen maku. Kyllä. Siis mulla rupes niinku kutkuttaa tästä näin ja tästä näin semmoista silleen jännästi. Sitä on tosi vaikea selittää. Mä testaan... Mä otan vaikka Otanko vielä tämmöset mustat testit? Otetaan vielä mustat testiin. Okei, nää alkoi... Hyi, nää maistuu hirveältä. Mitä tää on? Okei, minkä sanot arvosanaksi näille nameille? Ehkä 2/5. Mä sanon ihan sama. Mä mietin siis ihan sama. Joo. 2/5. Aika tämmönen halpa maku. Kyllä. Ja ihan varmasti parempiakin tällaisia saa. Kyllä, ja noin mustat. Mä en tiedä mitä niiden maku oli, mutta hyi että. Okei, mennään seuraavaan. Mennään seuraavaan. Seuraavana meillä on testissä tällaisia jonkinlaisia suklaanameja oletaan. Joo. Ja nämä on aika tämmöisessä kivassa rasiossa. Kyllä, tää näyttää semmoiselta, että tää olisi kiva saada niinku synttärälahjaksi tai jotain. Käydään kattoo, miltä nämä maistuu. Käydään kattoo. Okei, tämmönen kiva muovirasia. Ja siitä pisteet, että näissä kääröissä on tällaisia Halloween-teemaisia juttuja, mutta onko suklaa hyvää, se selviää aivan pian. Tää on tämmönen niinku kiva kummitus. Oot sä valmis? Joo. Kovaa. On tosi kovaa. Aika perus maitosuklaa makusta. Tää maistuu siltä, miltä maistuu kaikki tommoset pääsiäissut, tiiäksä semmoset Niin maistuu joo. vähän joulukalenterisuklaa. Niin no, mä olin just sanomassa samaa. Tää on just se, että ihan varmasti jokainen on maistanut tätä suklaata. Tää on niin se, tiiäks, mikä on kaikissa tämmösissä vähän Kyllä. halvemmissa jutuissa. Kyllä. Arvosana, ehkä 2,5/5. Mä annan ehkä 3/5. Okei. Mennään seuraavaan tuotteeseen. Mennään seuraavaan tuotteeseen. Seuraavaksi meillä on joku tämmönen ihan ihmeellinen pääkallo, jonka sisällä on jotain kaikkea. Mua enemmän mietityttää, mikä tän funktio on tässä. Tämmönen... Musta tuntuu, että sillä on joku juttu se. Jota näyttää vähän pilli. Hetkinen. Onks se niinku... se on niinku tämmönen juoma. Onks tää semmonen, että sit kun sä oot syönyt nää sisällöt, niin sä saat tästä vähän niinku semmosen... Ruvia. Okei, katsotaan. Mitä se on syönyt sisälleensä? Siis mitä? Okei, pakkaus on ehkä vähän höperösti tehty. Ei täällä hirveästi tuotteita oo. Nee. 2 tällaista palloa ja sitten 3 jotain milk cream. Pitäisikö kumpi testata? Testataanko nää aikaan? Nää on varmaan helposti ottavia. Niin otetaan nyt. Tää näyttää vähän semmoselta niinku Fatserit, tiedätkö, niinku Totta. konvehtisuklaalta. Ainoa huono puoli tässä on, näitä on aika vähän tässä. Mietin, näitä on 3 tässä näin. Ja mitä tää maksoi? Joku 3-4 euroa. No, otetaanko vielä tämmöset... Otetaan. Mun mielestä ehkä enemmän tämmöset niinku suklaamunat, niin nää on ehkä enemmänkin niinku pääsiäisjuttuja. Kyllä. Tää näyttää siltä, että tätä aukeaa. Kyllä se varmaan aukeaa, sitä voimaa käyttää. Maistetaan. Maisteen. Joo, tämmöset perushalpaa suklaata. Siis nämä oli tosi hyvä. No siis, aika vähän tuotteita. Et jos sä haluat itsellesi tämmösen hienon juomapullon, Niin, sitten. niin sitten ihan ok. Mut näitä oli tosi vähän. Niin. En tiedä. Ja noi pallosuklaat oli ehkä vähän silleen... Kyllä mä sanoisin, että... Kyllä mä ehkä antaisin 1/5 siitä. Joo, sama. Mulla oli sama. Aika mitään sanomaton. Aika
seuraavaksi meillä olisi tällaisia tuotteita testissä, eli jonkinlaisia keksejä, mutta ennen kuin me lähdetään avaamaan ja maistelemaan mitä nämä on, niin muista ihmiset ottaa just nyt tykkäys ja tilata kanava, jos sä et ole vielä sitä tehnyt. Pikkuhiljaa häämöttyy 20 000 tilaajaa, joten saadaanko me se vielä täyteen jonain kauniina päivänä? Me pystytään siihen tyypit, mä uskon meihin. Kyllä, mutta lähdetään kattoo, mitä tää on niin sanotusti syönyt sisäänsä. Siis nää näyttää semmoiselta, tiedätkö, semmoiselta Amerikassa kun on niitä piiraita. Tiedätkö mitä on tää mikro? Joo. Tai ei kun anteeksi pahtime. Okei. Hetkinen. Siis meidän olisi pitänyt nää itse leipoa, me ollaan aivan jauhossa. Siis tää. Ei mulle kukaan sano, että pitää leipoa. Joo. No mitä nää on? Voidaanko me näitä maistaa? No niin. Okei. Cheers. Cheers. Saanko näitä syödä? Joo, tää tosiaan osoittautui nyt vähän vääräksi tuotteeksi. Meidän olisi pitänyt itse leipoa, mä oon Siis- aivan jauhoissa. Niin, minäkin. Me luultiin siis, että ne on tommosia keksejä, kun ne näyttää tossa, mutta kun ei... Mitä? Jotain pahvia nää ja... Ei voida arvosanaa nyt antaa, kun ei päästy näitä niinku leipomaan, mutta... Ja tästä tuli liian pitkä video varovasti. No niin, nyt on varmaan. Mennään seuraavaan tuotteeseen. Mennään seuraavaksi. Seuraavana meillä olisi tällainen jonkinlainen... Onks tää niinku tämmönen... Tää on niinku noita. No, Täällä on se hirveästi karkkia siellä. No vähän niinku MS. Eiku MM. Täällä on pohjassa joku tämmönen kiakura, mitä avaamalla tää vissiin aukee. Mä olisin kyllä toivonut, että... Onko tässä joku... Tiedätkö, että ne tulisi jostain täältä? Ois kyllä. Olisi vähän paljon coolimpi, että se tulisi jostain Niin, että täältä. sä voisit olla No ei vissiin. Ei sit. No, siisti on tää niinku rasia. Tää ei enää auki. Noniin. Pistetään vähän tohon jauhoiselle pöydälle noita. Ja... Otetaan testiin. Otetaan testiin. Tosiaan tämmösiä pieniä suklaanameja. Niin. Mä en oo ite hirveästi ollut ikinä niinku tämmösten suklaanamien fani. No joo. No mitä sä sanoisit arvosanaksi näille? 4/5. 4/5. Yllättävän hyvä. Mä sanoin ehkä 3,5. Joo. Kyllä näitä syö, Joo. mutta on tää vähän. Joku ehkä tykkää. Joku ehkä tykkää. Jos tykkää tämmöisistä suklaa... Onks näitä nappeja tai jotain tämmösiä, niin... Oiva tuote. Eiköhän mennä seuraavaan tuotteen. Mennään seuraavaan tuotteeseen. Seuraavaksi meillä on testissä tämmöiset tortillasipsit, jotka on... Näyttäis olevan... Tosta on niinku... Mikä tää maku on? Näyttää viinirypäleiltä, mutta miksi se on tonne maissimuodossa? Mä en tiedä, otetaan selvää. Blue tortillasipsi. Haisee tortillalta vaan. Tässä on Joo. sitä... Haisee vaan perustortilla. Pistetään tuohon pöydälle, että se näkyy, kun noissa tossa... Siis tosi tämmösiä tummia. Kyllä. Vähän kyllä pelottaa kyllä syödä näitä. Siis näyttää, että ne olisi tulisia. Niin näyttää. Jostain tuli. No, cheers. Cheers. Ei ne oikein maistu miltään. No siis tää tavallisia tortilla, mutta näissä on jotain väriainetta käytetty varmaan. Niin. Mä sanoisin ihan 4/5. Kyllä nää niinku, siis Sama. tortillat on hyviä. Kiva teema, sille Halloween on varmasti niinku hyvä. Tässä kuitenkin ranketaan niinku Halloween-herkkua, niin jos haluaa tortilloita pöytään, niin tortilla chipsejä pöytään, niin nämä on täydellisiä siihen, koska näistä tulee just semmonen Halloween-viva. Seuraavana meillä olisi testissä tämmösiä sormia. Ja mitä me katteltiin tuo Molemmilla on niinku omat paketit. Kyllä. Kumman sä haluut? Mä voin ottaa vaikka tän. Tossa on se. Siis tää on Itse asiassa me voidaan maistaa molempia omaa jauhetta. Tässä on joku jauhepussi Kyllä, mä veikkaan, ja että... joku tommonen sormi. Ja tossa näköjään tosta vedetään auki. Mä veikkaan, että tää on niinku semmonen niinku vähän kirpeä. Mistä sä vedit sä? Ja tosta. Joo, no semmonen. Tää on niinku... Hyi, kun tulee voimakas tommonen... Tääkö pitäis suuhun pistää? Joo. Okei. Mitähän materiaalia tuossa kynnessä on käytetty? Totta. No. Otetaanko eka ilman tuota jauhetta? Joo. Here we No go. maistetaan.
Ei maistu oikeastaan miltään. Niin. No, Sitten jauheeseen. testataan jauhetta. Mikähän maku mulla on? Joku mustikka. Mulla on... Kola. Kola. No kola voi olla hyvä. Kyllä. No niin. No niin. Ei tuu kirpeätä, mutta Välillä mä mietin, että mitä mä niinku teen elämällä. niin minäkin. Ihan hauska. Kyllä. Pitäisikö testata nyt silleen, että otetaan pelkkää tätä jauhetta? Joo. Silleen näin. Niin. Okei. Testataan, täytyy tää jauhekin testaa, että onks tää niinku oikeesti hyvää. Lähtekö? Joo, antaa mennä. Tätä on! Mulla meni nieluun sitä! Muuten sun sieltä. Vuotaake? Mä maistan nopea vielä tätä kolaa. Se oli jotain ihan... Mulla meni suoraan nieluun niin mua kirvelee nieluun. Mitä tää on? Käytän sitä klönttimäistä. Niin. Mä kokeilen vielä tätä. Ja kaikki sieltä mitä lähti. Mitä? Mitä on mun korvassa? Mikä saa tässä arvosalaksi tällä? En mä tiedä, 3,5/5. Siis ihan hyvä maku, mutta ihan jotain ihmeellistä. Ehkä sitä ei pitäisi tolleen vetää, vaan se pitäisi vetää ton tikkarin kanssa, joten mä sanon, että tää on... Mä sanon 2,5. Joo. Seuraavaksi meillä on vuorossa jonkinlaisia suklaapalloja. Taas suklaata. Alvio suklaasta aika. No näköjään. Testataan. Juu. Otetaanko... No ei, nää on varmaan samanmakuisia Joo. eri käärä. Täällä on tosiaan tämmösiä kurpitsoja ja silmämunia, joten... Tässä on just tämmönen Halloween tämmönen paperikäärö niin sanotusti, mutta otetaan testi. Mulla on nyt kurpitsa. Joo. Niin silmä. Joo. Aika... 3,5. Ihan hyvää suklaata, tämmöstä täyteläistä. Sama mieltä. Sano säkin 3,5 vai? Joo. Nää on kyllä semmosia suhlaita, että näistä tulee äklomakeivalla. No joo. Eli 3,5. Mennään seuraavaan tuotteeseen. Seuraavaksi meillä on jonkinlaisia keksejä ja sano nyt please, että me päästään maistamaan näitä, ettei meidän tarvii leipoa näitä. Joo. Katsotaan. Okei. No nää näyttää yllättävän. Tosiaan sisältä näyttää tällaiselta. Kyllä. Otetaan. Mä otan vaikka ton testi. Joo. Cheers. Kiva vaihtua tuo suklaaseen. No joo, mutta tässäkin on suklaata. Mä näkisin tän johonkin kahvin kanssa. Niin mä olin usein samalla, että nää on semmosia kahvikeksejä. Joo. Muutenhan tää on aika kova, mutta jonkun juomankaan. Kyllä jonkun kuuman juoman kanssa. Niin. Joo. Mä annan 4,5/5. Okei, niinkin iso. Mä annan ehkä 4/5. Kyllä nää ihan hyviä on. Mennäänkö me seuraavaan? Mennään seuraavaan. Seuraavaksi meillä on muodossa Brain Dipper, eli tähän dipataan vissi jotain aivoja. Toivottavasti tossa ei oo taas jotain jauhoa. Ei, täällä ei oo jauhoa. Onko siellä limaa? Täällä on jotain slimeä. Oho. Jotain tämmöstä sinertävää lippua täällä on. Tai se ei niin keinotekoiselle kuin voi haista. Itse asiassa haisee... Tästä tulee mieleen Brain Blaster. Mitä se olisi? Niin. Se on niin semmonen keinotekoinen. Joo. Nää aivotkin näyttää aika mielenkiintoiselta. Näyttää tältä. Näyttää ihan semmoiselta... Tää näyttää, tiedätkö, semmoiselta, että joku paperi kasaltaisi, joka on lima... Onks tää tikkari? Taitaa olla. Miten me tätä vedetään niinku yhdessä? Pistä se tohja. Mä voin vedää täältä toisella puolella, vedetään toisella. Silleen romanttisesti oikein. Okei, tää on vähän tämmönen... Mä vedän kyllä eka. Joo. Tää on niin romanttista kuin ollut. Tää tikkari on kova. Eikö tätä voi vetää sillä tällä? Totta. Tällä sormella. Otetaan tällä niinku molemmat testiin tää paremmin. No niin. Otetaan testi. Joo. Aika tämmöstä kirpeetä. Ainoa vaan se, että nää tikkarit, tää on niinku aika mitään sanomaton tää tikkari. Et mä olisin ehkä mieltä, tää on aika paksukin tää aivo. Mä olisin ehkä mieluummin ottanut tällaisen ohuemman. Kyllä. Jääks tohon? Kyllä.
Mutta ihan hyvä makusta, jos tykkää semmosesta keinotekoisesta. Vähän semmonen Brain Blaster-mäinen. Kyllä. Uskoisin, että Brain Blaster ystäville toi on oikeesti. Joo, mutta tää ei siis kirpeetä ole. Ei. Että jos sä kirpeät etit tosta, niin jatka etsimistä. Ja sä otat vielä shottilla sinne oikein. Saatko sä sieltä tavaraa? Saa. Äs mäkin. No. Tämmöstä... Joo. Mä en tiedä mitä mä antan. Se pitäis varmaan vetää tän tikkarin kanssa. Niin. Joku... Mä en ole niitä ihmisiä, jotka niinku näitä vetää. Mä sanon ehkä 2/5. Mä sanon 2,5/5. Mä heitän nää loskiin suoraan. Joo. Seuraavaksi meillä on vähän isompi pussi. Täällä löytyy vaikka ja mitä täältä sisältä, joten avataan ihmeessä ja katsotaan mitä täältä pussin sisältä löytyy. Siis tää on mun ja Janspan lapsuudessa. Mä en tiedä se Janspan, mutta mä ainakin se niinku lapsuudessa trolli. Joo, mä muistan siis lapsena tällainen paketti, missä on just tällaisia pieniä pusseja ja kaikkea, niin nää oli siis aivan sairasta. Täällä on molemmilla omat silmät. Kyllä. Mä en edes muista, miltä silmämuna maistuu. Tää kuulostaa niin väärältä. Joo, tämmönen löllö. Kyllä. No. Ootas. Joo. Tää on verta sisällä. Tää maistuu ihan muovaille pahalle. Kuuluuko tätä syödä? Kuuluu. Nämä. Tämmöset kirpeet nää. Molemmilla onneksi on omavus. Nää oli mun lemppareita aina tällä. Joo, mäkin dikkasin näistä. Nostalgia tulee. Nostalgia tulee. Mitä sä avasit näin? No siitä reunasta vaan. Mulla on niin limaset kädet sitten. Autas vähän. Miten sä saat noin helposti? Okei, maistetaan. Maistetaan. Joo, on ihan kirpeitä. Tuommoisen perus. Muuten tulee nostalgia näissä. Niin, tulee ihan olokuolis muksut. Nää on hyviä. Nää on ehkä tän pussin parhaimmat nää kirpeät nää. Joo. Joo. 4/5 pelkästään näiden takia. Nyt otan tällaisia. No. Annetaan mennä. Joo, tämmönen viinikumimainen. Joo. Sitten tässä on vielä yhdet. Mulla meni karva suuhun. Noin niin. Toi kiinnostaa mua. Tää kiehtoo. Se kiehtova väri. Hei. Sun on pakko päästä maistaa tommonen, mikä mä vedin. No tuolla on. Tää liila on hyvä. Makuinen. Tästä tuli semmonen trooppinen maku. Niin tuli. Loput nää muut pussit. Ehkä 2/5. Tämmöstä aika decent. Hei mikä tää? Tämmönen käärme. Maistetaan vielä kuin tämmöset hampaat. Kyllä. Sitkeetä. Todella sitkeätä. Mä sanoisin, että nämä kaikki muut aika 2/5, mutta nämä kirpeät madot, nämä 4/5. Goat. Ja sitten meidän viimeinen tuote, mitä löytyy tämän boksin sisältä. Jos olet tässä kohtaa vielä videossa mukana, niin muista ihmeessä laittaa tykkäys ja tilata tämä kanava. Nimittäin nyt me katsotaan, mitä tämän mysteerisen kurpitsan sisältä löytyy. Tää on aika hieno. Tästä plussaa, että kun sä ostat, niin sä saat tämmösen niinku... Niin, jos, vaikka Suomessa ei oo tätä karkki- ja kepponskierrosta, mutta jos joku tykkää harrastaa tätä, niin... Niin mieti, sä saat tämmösen niinku koristeeksi vaikka Kyllä. kaupan päälle, niin tää on iso plussa. Miten tää aukee? Harmi, kun Suomessa ei oo tätä karkki- ja kepponskierrosta, se on ihan hauska. No joo. Katsotaan, mitä sieltä sisältä löytyy. Okei. Ensimmäisenä täältä löytyy vaahtokarkkeja. Ai että, vaahtokarkit the best. Vaahtokarkkeja. Okei, on täällä muutakin myös. Mä en vielä... Jotain tämmösiä ihme näyttävää kirpeitä. Tikkari. Täältä löytyy muutamia tikkareita. Okei. Jotain kirpeitä nalleja varmaan, ainakin oletan. Joo. Onks nää purkkia? Taitaa muuten olla, oi. Sitten jälleen noita pinkkejä juttuja, lisää purkkaa. Täällä on aika paljon kaikkea. Noniin. Ja sitten kirpeitä nalleja vielä yksi pussi. Aika kiva setti, silleen niinku mieti yhdelle Halloween vaikka semmonen, niin tää on ihan kiva semmonen vaikka tiiäks viedä jollekin kaverille tämmönen. Kyllä. Otetaanko eka testi Halloween Marshmallows? Otetaan. Musta tuntuu, että nää on perus. Joo, anna mulle yksi, että mä vittiin omaa pussia. Joo. Noniin. Mut pehmeitä.
Kyllä. Ja se on perus vaahtokarkki. Perus vaahtokarkki. Joo. Maistuu ihan basic vaahtokarkille. Mä en tiedä miten vaahtokarkkia voi ränkätä. Niin. Jos sä tykkäät vaahtokarkista, sä tykkäät noista. Niin, sitä ei oikein voi sanoa silleen niinku, että nää. Niin, et mikä se arvosana on. Okei, otetaanko nalleja? Mä otan tosta ton alle. Okei, ei nää olekaan kirpeitä, näissä on vaan joku sokeripinta, tämmösiä perus nallikarkkeja, missä on sokeripinta. Mutta aika mauto. Aika mauta. Mä en maista mitään. En mäkään maista mitään. Hetkinen. Onpa pettymys. Tää on pelkkää sokeria, tässä ei maistu mitään. 1/5 nalleille. Joo. Pettymys. Mä olin ihan varma, että maistuisi joku maku. Sama. Ei mitään. Sitten. Hei, näistä tulee... Nää tuoksuu jo joltain vadelmalta. Totta, otetaan testi. Joo. Nää on ihan hyviä. Sitten otetaan tämmöset sydämenmuotoiset tikkarit. Opas. Mä en niitä hirveästi itse tikkareista välitä, mutta... En mäkään, mutta otetaan nyt makutesti. Kyllä. Mitä tää pitäis avata? Mä en oo tikkariin syönyt varmaan vuosikausia. Ei noniin, nyt mä saan sen. Mitä veikkaat, mikä tän maku on? Eikö tää näytä vähän kolalta? Näyttää vähän kolalta, tai sitten salmiakki. Ei tää on kola. Okei. Okay. Maista. No joo. Kivi kova. Mulla ei just hampaaseen kiinni joku. Kivi kova, mutta maistuu kolalta. Sen takia tää on ihan ok. Sillä tässä tikkarissa sentään maistuu toi kola. Jokut noista oli aika mitään sanomattomia. Kyllä. No joo. Mikä arvosana? Kokonaan. Eikö näin edes purkkia maistettu? Ei, maistetaan purkat. Mä laitan tähän mukaan. Joo, maistetaan nyt nää purkat. Mä otan itse asiassa oranssi. Otan punaisen sitten. Jos tää edes on purkkaa, miltä vähän näyttää. Jota näyttää purkalta. Okei. Onko valmis? Joo. Ota. No meni jo. Joo. Oi vitsi nää. Onks toi purkka? Mä oon varma. Tää on niin kova. What? Kirpeä purkka. Onko? Mä näytän. Joo. No tässä on tommonen punainen sitten. Joo. Niin mikä tää nyt on sitten? Joo, se on semmoista kirpeätä litkua. Oh. Oh. Tää on kirsikka. Niin joo. Aika hyvä kirsikan maku. Tommonen aika... Kyllä. Joo. Nää tuo plussaa nää. No joo. Minkä sä antaisit koko arviolle tälle paketille? Mä annan varmaan täydet. No 5/5. Oho. Onks perusteluita? Kyllä tästä, vaikka nämä maistuu niinku, oli ihan basic. Nalle tuli pettymys. Noi oli yllättävän cool. Tikkari oli cool. No joo. Saatuko näin, että tästä tulee varmaan kaikista eniten Halloween mieleen. Niin tulee. Mäkin ehkä annan tälle joku 4,5. Tää on tosi hyvä. Tosi hyvä paketti. Muutama on vähän mauton nami, mutta kyllä tässä niinku Halloweenin saa fiilis, jos tällaisen ostaa, niin tulee ihan hyvä Halloween-fiilis. Kyllä. Tässä oli tosiaan kaikki herkut tällä kertaa. Muista ihmeessä, että tykkäsit, tilattaa kanava, jos sä et ole vielä sitä tehnyt, ja laita kommentteihin, mitä me testataan seuraavaksi. Kyllä. Joo, tosiaan nämä kaikki tuotteet on nostettu Lidlistä. Mutta ei siinä. Kiitos kun katsoit, nähdään taas seuraavassa videossa liveissä. Se oli Jasper, täällä. Se on moi. Moikka!